Ei varsinaisesti, että sen mä tiesin, että ekakurssilla voi, jos skolioosit oijeta, ja mullahan oli skolioosi, niin sitä mä kyllä odotin, että onko näin, että tämä on mahdollista. Että kyllähän mä olin energiahoitoihin jonkin verran perehtynyt, mutta noin tommonen konkreettinen heti ensimmäisenä kurssipäivänä, niin vähän olin skeptinen, että voiko olla mahdollista, mutta sitä odotin, että sitten kun tämä ratkee, niin sitten mä oon niin kuin avoin kaikelle. No, ajatuksia, niin kuin sanoin, niin on perehtynyt energiahoitoihin aika paljon entuudestaan, mutta mä oon aina sillä skeptinen, että ennen kuin mä sitten koen itse, niin mä en voi oikein tehdä päätöstä, että uskonko mä siihen vai en. Ja toki mä olin perehtynyt siihen teorian tasolla, mutta se konkreettinen jäi vielä kokematta, kunnes täällä kurssilla mä sitten pääsin sen kokemaan, niin onhan ne ihan jäätäviä aha-elämyksiä, mitä täällä on saanut kokea. Ja tunteikastakin on ollut, että kun sieltä ihan konkreettisesti purkautuu kehosta kaikkea semmoisia sinne pakkautuneita energioita, oli ne sitten surua tai muuta, niin kyllähän se on tunteitakin herättänyt. Niin mähän teen terveys- ja ravitsemusvalmennusta ja toimin personal trainerina, niin tämähän on tuonut mulle ihan uuden ulottuvuuden tähän kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, eli on alkanut tekemään myös sitten näitä energiavoitoja ja EFT-terapiaa. Ja mähän pystyn sitten nykyään myös oikaisemaan asiakkaita siellä kesken treenin, eli jos siellä on pituuseroja käsissä tai muita virheasentoja, katon, että hetkonen, seisopas tuossa, että sä oot aivan vinossa, että otappas muutama syvä henkäys ja sitten teen nämä tekniikat. Ja me saadaan sitten jatkaa sitä treeniä symmetrisesti, eli saadaan heti poistettua ne puolierot, ettei sitten treenillä vaan pahenneta niitä. No, vaikka sun mitä, mutta toi energiakeho ja chakrat on semmonen, mikä oli semmonen niin kuin mind-blowing. Ja siihen mä panostan myös asiakastyössä tosi paljon, koska siellä on hyvin paljon ihmisillä kaikenlaista, mitä pitää putsata ja energisoida. Paljon. Siis just se ajatus, että kaikki liittyy kaikkeen ja kuinka kokonaisvaltainen ihminen onkaan, niin mitä lisäarvoa, siis 100% ei riitä, että niin kuin todella paljon. Ja just vaikka ravitsemuksellisesti, miten mä asiakastyössä käyn läpi ruokakäyttäytymistä ja muuta, niin että miten kauaskantoisesta traumasta sellainenkin voi johtua, mitä ei tuolla yliopiston ravitsemustieteessä kyllä opeteta. Ja se tulos, kun ottaa tämän osaksi sitä kokonaisvaltaista hoitoa, niin se on vaan niin merkittävästi isompi. Tämä on niin kuin mullistanut koko ton asiakastyöskentelyn. Paljon. Mä oon tämmöistä henkistä työtä itteni kanssa tehnyt vuosien aikana jo paljon ja saanut sieltä purettuakin jo siinä mielessä jonkin verran, mutta onhan tää nyt tuonut tosi paljon just niitä oivalluksia myös oman hyvinvoinnin suhteen ja se, että miten niin kun just kaikki liittyy kaikkeen. Et mulla esimerkiksi tämmönen hormonihäiriö on ollut kuin PCOS-oireyhtymä ja että miten sekin liittyy itse asiassa tommoseen niin kuin todella kauaskantoiseen asiaan ja miten mä oon saanut näillä energiahoidoilla sen hoidettua pois. Eli tällä hetkellä on pystynyt jättämään muun muassa pillerit pois, mitä mä söin siihen, mikä tasapainotti sitä mun hormonitoimintaa, ettei tullut näitä sivuoireita, mitä siihen oireyhtymään liittyy. Ja nyt on pystynyt sitten jättämään kaikki ne pois ja mikään oireet ei ole sitten puskenut päälle. Eli se on ollut mulle semmoinen mullistava terveydellinen muutos, mikä energiahoitojen myötä on tullut. Eli muun muassa lapsettomuus on liittynyt siihen ja nyt on tavallaan semmoisen uuden ajatuksen äärellä, että pitääkö mun nyt miettiäkin se, että kun mä oon tässä koko elämäni, tai siis 20 asti, kun se todettiin, niin
niin ajatellut, että mun ei koskaan tarvitse ajatella sitä asiaa, että haluanko mä lapsia tässä elämässä vai en, koska mä en voi niitä saada, niin sitä ei tarvitse ajatella sitä asiaa. Ja nyt tavallaan, että vau, mitä? Että mun keho itse asiassa toimii. Että pitääkö mun ruvetakin ajattelemaan sitä asiaa, että haluanko mä lapsia tässä elämässä. Niin vähän tällaisia niin kuin hyvin mullistaviakin asioita itse asiassa. Tutustukaa energiahoitoihin, ottakaa asioista selvää. Hyvä olla kriittinen, mutta kriittisyys ei ole sitä, että tuomitaan perehtymättä, vaan mä itse ajattelen aina silleen, että jos mä en tiedä jostain asiasta, niin mä en voi sitä tuomita yhtä lailla kuin mä en voi uskoa, että se on olemassa. Kriittisyyshän on sitä, että otetaan asioista selvää ja sitten päätetään, mitä mieltä siitä asiasta ollaan, niin tutustukaa energiahoitoihin. Todennäköisesti vie teidät aivan mennessään ja etsikää teille sopiva energiahoitaja ja käykää hoidossa. Et se on ihan mieletöntä se tulos, mitä energiahoidoilla saa aikaan.